siellä on vieläkään löydetty vihollisia. Löytyispä niitä kohta. Että me päästään vittuun täältä metsästä. Eikö niin kersanttikkää pysytä, kun saamusta? Okei. Ootko alukas vielä aseella itseänsä päähän? Jatketaan matkaa. Onpa tää raskas kulkee. Täällä on aika tämmöstä vaikee katsokaa vaikka. Ei, katsokaa vaikka osta ja Sansa. Eikö tää olisikin tosi vaikee kulkee, kun tää on tämmöstä? Joo. Melkein kompastuu. Miina heitetty. Joku heitti Miina. Se taitaa olla Sirpale Miina. Matikkaa jatketaan, mutta mä voisin sitäkin jatkaa. Se on kyllä matikan kokeessa. No niin. No ei, ehkä se on järkevintä. Ehkä se ei toppi. Katsotaan. Shut up. One, two, three, four, five, fire! No niin. Heitäkää te viholliset. Mä meen. Oh shit. Tulkaa mennään. Viholliset on tapettu. Ehkä. Mulla on kiiva paikka meille. Kenraali. Sompsa. Tuppa nyt vähän. Ja alokas Otto seuraa siinä. Ja Kasper. Hei, no vähän kuin maastu. Kersantti. Niin on. Vähän niin kuin. Harmi kun meillä ei ole tullut maastopukuja. Joudun se sotaan niin äkkiä. Mä oon mun vahingossa puuta päin. No joo. Ei enakaan kaatunut. Hei tuolla. Tuha. Muistatteko se ennen vanha, kun me oltiin lapsi? Kun täällä tuli ne jotkut teskarit, niin me vaan ammutaan niitä. Sä et ollut silloin paikalla. Mm. Mutta silloin yhden mun kaverin kanssa, ketä tippui tässä. Ennen kuin ehti tapahtua mitään, niin se tippui sotalaivuesta. Ei se osaa olla. Nyt me etsimme vaan bunkkeriin. Hei, maja löytyy! Hyvä. Mä tutkin. Ja muuten. Menkää teidän, koska mun on vaikea ampua. Hei. Mennään. Sä ammustelet tää huvista. Et sä muista, et minun panokset. Tää ei oo niinku peleissä, jos muistat. Täältä löytyy vaikka mitä. Tai vihollisia vielä. Hei. Hengissä vielä kaikki. Ette te osunut kehenkään vieläkään. Tulta nyt.
vitsi, kun mä haavoituin melkein. Noniin. Nyt jatketaan vaan matkaa. Oli, se oli kova sota. Sota? Se oli kova sota. Entä vielä lopu? Ei, tää sota ehkä on vielä loppunut. Ei, mä sanoin, että ei ole vielä loppunut. Ehkä. Kun luulisin, että kaikki venäläiset ja saksalaiset on tapettu. Nyt tuleekin sopiva levähtämispaikka. Vessan pyty pätkökään. Niin. Et sä saa, muista sä saat tätä meidän entisaikoisen bunkkeri. Siis me leikittiin, että toi oli vessan pyty. Oot toista tiennä siellä. Tai ties nyt se. Sieltä mä jäin tohon jumiin. Ai joo. Mä istuin siihen. Hei, tuolla on noin tummaa ruohoa tuolla yhdessä kohtaa. Kuka menee kattoo? Otto, mihin sä jätit sen yhden aseen? Onneksi et jättänyt. Muistat, että siinä olisi mennyt meidän yksi ase. Tuokaa mennä. Hiljaa. Se voi olla vaan violiikka maasta. Ei ne olekaan viholliset. Mä oon otunut vaan. Hei, mitäs noi on? Tuossa voisi olla ruokaa. Ei nää anna ruokaa! Mitäs nää oli? Puolukoita! Onko muuta? No? Varma. Onko? Yes. Nyt on puolukoit totta. Puolukot maistu vähän. Tuolta. Tiedätkö sä, että siltä yhdeltä hyvältä? En. Hei, tässä on mustikoita. Mitä takia me aletaan syömään, jos vaara uhkaa? Selän takana. No, ainakin saada ruokaa. Hyvä kuolema ainakin tulee. Onko vihollisia tää? Mitä? Mä en liikettä. Okei. Niin kun menoks. Ootas, kuinka paljon kello muuta? En tiedä, koska sodassa meillä ei ole kello. Okei. Tää voi olla ehkä vähän liian pitkä sotareissu meillä. Hei, mikäs toi on? Katti. Se voi syödä. Voiko? Ootas, mä katon vähän. Ehkä voi. Nimittäin tatit on just tommosen. Hei, tuu katso millanen sen sää. Toikin on tatti. Uskaatko irta? Uskalla. Tiedätkö, kaikki on nyt uskaltaa sen. Eikö? Niin. Mut kuitenkin meitä voi syödä. Kyllä. Voi. No myrkkysiä, niin voi myrkkysiä. Niin no, mistä syödä tältäkin? Niin, no myrkkysiä, niin. No, myrkkysiäkin. Miten niin mahan on syönyt noita? En usko. Niin varmaan keitettynä. Niin keitettynä. Siinä olisi ollut kyllä hyvä. Sienisoppaa. Mitä sinä? No niin, sienisoppaa on hyvä. Sen kastike. Se ei ole kovin hyvä. Muistatko, kun silloin kun me oltiin lapsi, niin joten me oltiin täällä. Sotimassa. Täällä on eikö niin hyvä pyöräillä? Sotimassa.
Niin silloin oli hyvä pyöräillä. Nyt täällä on ihan huono maasto. Mennään. Ja? Au! Teinä antautuisin. Mä perääntyisin samalla. Koska tää on muura, olisin yli etäpaikka. Ja täällä on vihollisia. Ei enää. Eikö sä muista, kun ne loppu? Ainakin ottaa turpaani. Mä löysin. Otetaan panokset vihollisilta. Mä sain uudet panokset. Täältä tuli jäänyt vihollisilta jotain panoksia. Niin mä sain niitä vähän. Mut hei. Kyllä nähnyt, että ne olis ollut vihollisia. Entäs jos ne olikin näkymättömiä vihollisia. Oh-oh. Kampsa, täällä taisi olla just näkymättömiä vihollisia. Ja kato, tuo on vihollisten bussi. Hei, kato minkälainen. Sieni kannattaa syödä. Ei kannu. Mikä sieni toi on? Punainen kertasieni. Kannattaa syödä. Minkä? Tanttu, haluatko syödä? Toi on oikeasti hyvää sientä. On. Se on tosi hyvää. Ei. Se on hyvä kunnolla keittää. Jos syö se. Paitsi sen kärpästi. Niin on. Vikingit söi kärpästieni. Kuoliko? En mä tiedä. Mutta vikingit. Tää on täynnä muuta hoitaa. No, mehän juostaan tä. Tää on täynnä. Tosi laika. Ei ole. Hei. Jos te ootte tarkkoja. Niitten varmaan. Teinä ainakin. Uskoisin, että näkisitte. Tuolla yhtiö äijä. Vai onko siellä? Katsotaan kiikareitten läpi. En näe kuin huono kuin tuossa maasta. Hei, siellä on. Mitä siellä on? Mitä mä näen kunnon pitää? Lähestytään niitä. Ypärä polttaa. Niin, tosi pois. Lähestytään hiljaa. Koska tää voi olla... Missä vihollisi? Toivottavasti me eksytty meidän kurssilta. Nyt nostaa kysymys. Arvo, miksi? Mä näin tuolta panssarivaunun just. Missä oli Saksa ja Venäjän lippu. No joo, ja se oli puoliksi Venäjän paras tankki. Elikkä tiedätkö semmoista erikoistankki ja Saksan paras tankki yhdistettynä. Nyt juostaan täältä. Sieltä ne tankit tulee! Poikitaan jollekin reitille. Poikitaan tonne. Ala. Ai, niillähän oli vielä vuoden ja Venäjän parhaat tankit ja saksalaisin parhaat tankkeet. No niin, puolet viholliset jo. Aio tonne alamäkeen, jotkut pääs perään. Tulkaa! Nyt lähdetään juoksemaan reunaan.
Tai enää. Ei kukaan haavat noin juosta. Niin joo. Siis sun kannattaa säilyttää viisautesi ja kävellä. Paitsi ne tankit voi ajattaa. Paitsi et. Tää on kyllä puoliks hullumpi hommaa, mut mikä pudotus. Tänne kun tipahtais. Mutta pitää näitä. Ei kannata, koska niissä voi olla vaikka mitä automaattitykkejä. Ja ne havaitsee, jos niihin koskee semmoinen. Tai sitten ne on miinoja. Kuljetaan tässä, koska niiden tankkeja tulee loputtomia. Paitsi nyt ne loppu jo. Mutta yksi toinen juttu. Tuot ylhäältä ne tankit ajaa päälle! Et vauhtii! Hei! Juosta! Teillä ei mennyt sinne ylös kuitenkaan! Tätä et... Odota, että... Se on silloin mun paras sotilas. Sä odotat. Sansu, taisit sunnasta yhden yksityiskohdan. Tuolla on pelkki 88, mitkä on kun niitte omia tankkeja, koska tuolla on meidän omat, jos muista. Tuolla on paha. Otto, uskallatko mennä tuon kiven taakse? Joo. Nyt ei hyökkää alhaa, voi vitsi. Nyt omat kuota pettiin. Nyt tarkka sijainti. Ja pommi. Tarkka sijainti pitää olla. Mä oon mun just yhden tankin. Ylös, ylös ja lenkille! Ylös, ylös ja lenkille. Tuo on siis meidän ylös juoksu. Juoksu. Lenkki. Vihreä soihtu. Missä? Sulla, onko? Ai kotona. Ei kun täällä, sodan keskellä! Ei. Onneks mulla. Huh. Joo, vihreä voitettiin, me voitettiin! Woohoo! Tidi, tidi. Nyt kävellään kotiin, paitsi siellä voi olla romuna. Ne on tässä ihan lähellä. Tidit.